mee töihin. Vai miten ne aina sanoo? Mee töihin. Joo, nyt mennään töihin. Kello on 10:50. Työllä keskiviikko. Eletään vielä hetken. 25. päivä tammikuuta. Järvenperän kohdalla on vähän pidemmälle keikkaa. Vielä jatketaan pitkän matkaa tästä. Hyvä keli ajaa. Ihan pieni sade, semmonen ihan olematon. Ja kolmesta kuitenkin lämmintä ja tie ei ole liukas, on hyvä ajaa. Ja se mikä hyvä puoli tässä on tässä ajaessa, niin ei ole ruuhkaa tällä hetkellä. Ja ei ole turhia liikennevaloja, niin tää menee niin joutuisasti. Ja näin yksin pikkutunnelle kun ajelee yleensä, niin stereoista voi valita hyvää musiikkia. Sieltä löytyy radiokanavia laidasta laitaan. Niin voi musiikin tahdissa sitten naatiskella ja vaikka laulaisi mukana. Eihän sekään huono juttu ollenkaan. Mut hei, hyvät työt kaikille ja mä jatkan duunia näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja hyvät työt. Se on moro!